No tota, me ollaan nyt täällä Turun tällaisessa vanhassa kaatopaikassa, että tänne on tehty tällainen dirttirata. Esimerkiksi tuossa nyt täällä on tällaisia hyppyrejä ja sit se jatkuu tonne ylös. Tosta noin menee tonne, ihan tonne päälasti. Ja tota, sit täällä on näitä hyppyrejä ja sit tuolla on jotain. Se jatkuu tosta noin alas. Tossa on tämmönen mutka ja se on toinen ja tuolla sit esimerkiksi hyppyri vielä ja tuolla jotta pomppui. Et tästä nyt aletaan väkertämään jotain. Et tomppa tässä nyt oli, siis Lindi. Lindi oli tässä nyt tuossa äsken tuossa radalla, että tota, miltäs tuntuu feltti. Hyvä! Joo, no hän näyttää meille mallisuorituksen. Joo, no toi nyt oli vähän tollanen, joo. Katso nyt vähän vielä. Se heittää toista kurvit. Ja tosiaankin tota, hän, tota, Lindi ei oikein vielä tottunut tuohon felttiin. Et, tota, saas nähdä miten Turku-reissu onnistuu. No nyt se ei ainakaan kuollut, et tästä on hyvä jatkaa. Joo, no Lindi koitti tota äsken, niin nyt se pakotti mutkin sit koittamaan. Täytyy mennä katsomaan nyt miten jarrut toimii. Kirittäisikin just niin. Ei välttämättä ole vielä tottunut. Siitä lähteeks niin? Nyt mennään. Joo, moro. Tota, tässä on siis nyt tarkoitus, että kun ollaan tää Turun kierros nyt sit vähän niinku tälleen aloitettu ja tässä on nyt jotain pientä settiä heitetty, niin tota, tässä olisi niinku tällainen välistään skeittilauta kevennys. Lindi heittää tähän jotain settiä. Ei kyllä mee, ei sillä kyllä mee mitään, mut tän saa nähdä. Et katsotaan nyt vähän mitä setti se heittää. En usko, että tulee mitään hyvää, mutta... Dodi Lindi. Kokeilla! Joo, lähtee. Oi. No tää vähän niinku feilas sit tää homma, eiks niin Lindi? Nyt feilas! Joo, siis oikeesti tää ei oikeesti nyt mene hyvin. Nyt lopetetaan hei, oikeesti. Nyt lopetetaan. Hyvä Lindi. Tää on joo, tää on tällainen skeittiparkki. Ajateltiin. Tai tää on skeitti ja tällainen dirttirata. Et tota, tuolla on sit skeittiparkki tuolla. Tuolla vähän, tossa vieressä skeittiparkki siis. Vittu, mä sekoitan tässä nyt ihan vitusti. Joo. Lindi saatiin kohti jo. Sitten päällimmäiset tuntemukset, mitä rata opetti. Pitää vetää vielä kovempaa. Joo. No, katsotaan ensi kerralla. Joo. Uutta putkea. Joo, moro. Meidän tämänhetkinen spotti, missä me ollaan, on kaksi tollaista droppia. Sitten kuuluis heittää sellaista pientä settiä, tomppa koittaa feltin kanssa. Tota, lähdetään katsoa mitä siitä tulee. Sieltä tulee se tomppa. Tuppa, hyvä. Miltä tuntuu? Hyvä. Oo. Kokeilla vielä, meneeks ylös? Katsotaan. Hieno. No niin, ja nyt Juhis yrittää linkkua tai jotain muuta hyppyä niistä hyndistä, hyppyreistä, mitä mäkin äsken kokeilin.
katsotaan onnistuuko. Toivottavasti. Kaunis keli tänään. Tämä oli Turku Tourin tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Joo, kiitti vaan munkin puolesta ja Turku kiittää. Tällainen oli Turku Tourin tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Joo, kiitos munkin puolesta ja Turku kiittää. Toinen. No vittu meni vielä.